Joo, tästä se sitten taas kuulkaas pikkuhiljaa lähtee tää juttu, laitetaan siihen kunnolla sitä ainetta, että se varmasti sitten siihen imeytyy. Laitetaan sitä vähän niinku pönttöön pöhinää, niin saadaan tää jossain kohtaa sitten tulille. Siitä se sitten lähtee. Sitten me odottelemme tätä, että mitä täällä tapahtuu. Motorisoitu palje olisi kova sana. Heikottaa, kun joutuu puhaltamaan. Oikein hyvää päivää täällä meillä rillipileet ovat alkaneet. Käy koittaa, että se käy tuohon alaoveen. Mites mä saan sen huomenna takaisin? No mä jätän tämän vaikka sinne iltapäivään, kun saa homman tehdä. Vai jätätkö mun oven taakse joku? Mutta eihän sinne pääse mitenkään. Ei sinne kyllä pääse, mutta siis johku sellaiseen paikkaan, mistä mä sen löydän. Mä otan katsoa jonkun paikan. Joo, mutta käy koittaa, että se on varmasti oikea avain. Meillä on täällä nyt tällainen tilanne. Mikä täällä nyt piippaa? Täällä, tekö? Täällä on tällaista. Tirisee. Mitä siinä nyt tirisee? Nautaa, niin sä oot hommannut jonkun oikein tällaisen. Mutta se oli -3. Niin, mutta tää on porvarilliset eväät. 10 minuuttia siinä porisee. Oispa kunnon asuntovaunu, niin vois lähteä jonnekin muille maisemille. Tää on nyt vähän tällaista. Joku kysyy, joitko pihvikastikkeen? Sanois, mitä sille tapahtui. Kuvassa välillä. Ennenko me mennä tuohon? Sä nuolit sen. Mä nuolin sen. Enhän nuolin. Ei kun nuolinhan. Mä sormella ensin, että mä lipasin. Kattokaa nyt. Siis tää on oikeesti siis. Mä sanon ihmiset ihan suoraan, että tää on niinku jotain parasta A-ryhmää. Mä toivoisin, että mun sormeen olisi kasvanut semmoset niinku imukuppilaiset. Mä en tiedä, mikä hinku mulla on oikeesti tota. Rakkaani, siinä on haaru. Ei, se on se rautanen. En mä sitä tiedä, missä se nyt rautanen haaru. En mä oo sellaista edes nähnyt. Se oli viimeksi tossa rillis jossain. Kävikö se? Mä jätän tän siihen, kun mennään panohuoneeseen sisälle, ja vasemmalla puolella on se sähkötaulu. Siihen sähkötaulu päälle. Selvä. Ihan tällä korkealla, kun menee ovesta. Joo, no kyllä mä sen sieltä sitten löydän. Niin, siitä löytyy, ja huomenna sitten vesikatto tulee pieni siinä puolen päivänä. Mitäs huomenna on operaatio? Se tulee se vesiputki tulee näin siihen mittariin. Niin. Ja tota, mä pistän poltin siihen piuresta ja teen siihen kuparilla tänne. Niin, jos sä teet sen nyt loppuun. Joo, joo. Mun mielestä se on turhaa työtä. No eikö se ole? Vai, jos nyt kysytään, että tulees mulle nyt sitten tämän toimenpiteen jälkeen paremman makusta vettä? Mahdollisesti ei. Niin. Niin, jos taas mun, niin se olisi saanut olla tolleen. No, niin, tietenkin on ihan totta, että ei siis periaatteessa saavuteta mitään. Niin, muuta kuin jotain silmänruokaa jollekin. Tää on nyt tekemässä, kun herrat niin
Näin on, se on totta kai. Näinhän se tehdään. Mä pistetään rillit porisemaan. No. Viljo, äläs mene sinne. Kovaa kyytiä täällä mennään. Mä en tiedä, milloin mä hapansilakkaa nautiskelen. Aina noit samaa. Niin on niin, se on 10 vuoden aikana jotenkin alkanut tylsistymään noihin samoihin kysymyksiin, mutta pitää yrittää ymmärtää. Kurkur, miten sä puhallat? Kurkur. Kurkur. Mikä oho, tippuko? Hei, kurkur. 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 Ei. Kurkur, hei. Älä tee tolleen, tipahat. Kurkur. Kurkur. Eihän se kukkokaan käskien laula. Kurkur. Mihin sä oot menossa? Häh? Siis tää on ihan mahdotonta menoa. Siis kiipeillään pöytien päällä ja... Kurkur. Niin. Millä sä meinasit tulla sieltä? Millä sä meinasit tulla sieltä alas? Hei. Miksi sun pitää seistä siellä? Hei, sä tiput. Oho. Tää on ihan mahdottomaksi mennyt tää poika, äläkö tää jo. Kiipee kaikki poikat, mutta eihän sitä muuten kyllä opi, jos ei kiipee. Istu siihen, istu. Noi. Kur, kur, kur. Nam, nam. Nam, nam. Nam, nam. Laulas Viljo Buumi. Nam, nam. Mitäs Buumi? Laulas Viljo Buumi. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa tulee täällä. Kur, kur. Ai, ai. Nam, nam, nam. Mam, mam, mam. Minkä takia sä nyt taas rupeat seisoo siihen? Istu taas kuule siihen. Noin. No. Sellaista se kuulkaas on. Kustanna. Mam, pappu. Mam, mam. Nam. Nam, nam. Nam, nam. Nam, nam. Kohta tulee hyvää. Aina näette paskaa. Pitäisikö meidän hommata kaasugrilli? Miksei? No mitä jos hommattaisi kuule ihan semmonen grilli, mihinkä voi laittaa niinku koivuhalkoja? Sehän olisi paras. Mm. Nyt sit tulee liikaa. No hiili on terveellistä. Hiili, anna äitille ne makkarat, ne laitan sulle grillaattuun, ne ei tarvitse sinne. Anna äitille. Sitten tänne tulee kohta makkaraa. Nam, nam. Nami, nami. Nam, nam. Kur, kur. Miks tää menee aina tuppisuus, kun yrittää puhuttaa mikrofonia? Joo, koulutkaan sen hyvin. Kur, kur. Nam, nam.
Kato mitä herkkuja herkkuja sieltä tulee. Nam nam. Nam nam. Nam nam. Eihän se kukko käskien laula. Tällaista täältä kuvaaksi. Onhan noi vähän sellaisia... Ai, hei kuuntele. Ei taida olla oikeasti kommentaattorien älykkyysosan määrä kovin korkealla. No ainakin tää kommentaattori ei ollut kyllä ihan täysillä elämässä mukana. Kaada lisää sytytysnestettä. Ja näin. Joo, rauhassa annetaan kypsyä. Herkkujen herkut. Mikä makkara sinne ilmestyi, kato. Tili on haukkassa paketittaa. No niin, se on hyvä maistaa etukäteen. Se on laatutakuu tarkastettu. Semmosta siellä tulee. Herkku. Pitäis olla semmonen pillimillä. Niin, pitäis niin. No, siirrellään nyt. Jokohan sieltä uskaltaisi kohta ottaa? Ei uskalla. Eikö? Kuva taas tossa. Nam nam. Tossa sitä herkkua tulee. Mä samalla vähän kuvailen tässä ja sitten tosta. Ja... Ai ai, semmoista namia siellä. Täytyy olla tota videomatskua sit kumminkin, mitä käsitellä. Kunnon tirinät tirisee siellä tällä hetkellä. Hei, mitä sä ukko oikein siellä teet? Hei, kyllä on meno, kaikki lähtee, se on sinaappi. Anna sinaapin olla nyt siellä hetki. Sinaappi. Kato nyt tätä meininkiä. Mikä se on kädessä? Karjalan piirakko. Käys Juho, hei Juho, Viljo istumaan. Moi moi. Viljo. Niin kyllä, tuossa se kuvaamisen, sen takia mä aina kuvaankin, että muistaa, minkälaista on tullut. Siinä se tirisee. Onko ne kanat nyt jo tuolla? Joo. Onko ne noin valkoiset? Joo. Nyt siinä on täys satsi. Herkkujen herkkua. Onneksi sä viime vuonna tätä? Kattokaas, mamma on löytänyt jostain tällaista sili-grillisalaattia. En mä muista, että mä olisin tällaista. Sano Vilja, kurkur. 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 Oot hyvä, vastaa mulle, please. Oon sun fani, oot kiva. Nyt mä vastasin. Hei vaan fani siellä. Onkohan se fani makupala? Muistatko, kun sellaista oli joskus? Missä kirjassa oli tämmönen lausahdus, että olen sinun suurin fanisi? Fanisi. Olen sinun suurin fanisi. En mä muista. Emme kysyn heiltä, jos tota joku tietäisi. Tiedättekö te tällaiseen asiaan? Mutta anna vinkkinä, siitä on kyllä tehty elokuvakin, mutta kuinka... Paljon ihmiset lukee kirjoja nykypäivänä. Ei taida kovin monta lukea kirjoja. Luette sitten kirjoja vai olette sitten vaan internetissä lässyttämässä YouTuben kommenteissa? Kummin se menee. Ai, vasupala on nykyään fanipala. Se oli eka vasupala, minä tiedän. Ja sitten se vaihdettiin
vanipalaksi ja sitten taas muutettiin pasupalaksi. Mikähän siinä on syy? Koska kohan fiksi muutetaan takaisin raideriksi. Mikä? Sehän oli joskus Raider. Viksi. Viksi, se missä on kaksi niitä suklaa. Suklaapatukka, se viksisuklaa. Sitten tää lukee, että ei lueta kirjoja. Täytyy sanoa, että en mä kauheasti ole lukenut tota kirjoja. Mä oon lukenut oikeasti tota antennitekniikkakirjoja ja tekniikkakirjoja ja näin. Makkarat sponsored by Kela. Niin onkin. Kelasta saa hyvät makkarat. Mut huomenhan on vissiin usealla kuppipäivä, kun on nää sossurahapäivät. Niin, huomenna on sossurahapäivä. Onks ykköskalsarit jo pesty, että kato pääsee sitten vähän terassille notkumaan ja... Onko aidat kunnossa? Ai. Tällaisiin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota, kun tulee sossun kolaukset. Ai. Mitä nyt tapahtuu? Joku ötö kävi kimppuun. Mitäs tää nyt tapahtuu? Taas vaihteeksi. Joo. Kuka luulet olevasi? En mä luule, mä tiedän. Mä olen P. Viheraho. Sulla on hyviä kysymyksiä, kyllä. Moi voi. Tulin tänne varkun. On jotenkin niin 215 tyyppiä kattoo. Moi kaikille kahdelle. Iso porukka tulisi kasaan, jos otettaisiin kaikki. Mitä mieltä te olette kesällä, jos mä ilmoittaisin teille 2-3 päivää ennen, että jossain voitaisiin nähdä ja siellä myytäisiin vaikka Pasi Viheraho mehua. Niin ostasitteko te eurolla mehupurkin, niin mä kerron sitten, missä mä oon tarjoamassa teille mehua. Juotaessa mehua. Ja näin poispäin. Niin sitten kaikki vois vaikka saada nimmarin ja ei mitään tollasia, vaan mehua. Ihan niin kuin normaalia mehua. Ja voisi olla vaikka omenamehua, joo. Mutta sitten lähinnä kustannettaisiin nämä mukit ja mehut ja tällaiset. Ja mentäisi jonnekin yhdessä tekee, siellä saisi kaikki vaikka tehdä videoa ja näin poispäin. Nyt tämä taas täyttää kyllä niin vaaralliselta tämä meno, että nyt mennään tänne alas, tuohon noin. Niin Kurkur. Niin mä voisin joku, mä nyt en tiedä heinäkuu, elokuu, mutta jossain kohtaa voitaisiin tehdä semmoinen, nyt oikeasti ihmiset haluaa selfieitä meikäläisen kanssa ja näin, niin mä varaan mehua sitten sen verran riittävästi, että sitä sitten euron kuppi saa siitä lunastaa juotavakseen, millä sitten on tarkoitus peittää nämä kustannukset. Mihin sä oot menossa? Häh? Tää on kiva, kun täällä on heiniä. Rapisee mukavasti. Minne sä menit? Niin kopsahti. Teipä toi menoo haittaa. Pasi ei enää juo ES:ää, et muuten hyvä juttu. Tarjotkaa mehua. Omena mehua. Niin sit kyllä. Vanha köyhä lähihoitaja tarttis ruokavinkkejä. Se on jo ihan hyvä idea. Niitäkin pitäisi oikeasti muuten tehdä noita ruokavinkkejä kyllä teille. Mutta tässähän tästä parasta aikaa tapahtuu. Tämä on kyllä kiva. Missä sä nyt olet? Häh?
Haloo! Täällä on tällainen juttu. Hei, mikä täällä? Täällä kasvaa tällainen puu. Mikä tää on? Tämähän on tosi kaunis. Onpas hyvä, koska se voisi sitä kautta pyörittää nopeammin. Hei, nyt otetaan taas tänne näin ja näin. Mutta nyt katsellaan, kuulkaa tätä. No ei mulla ole nyt varaa lähteä. Joo, ne on jo just noita, että miten mulla voisi olla varaa lähteä hakemaan jotain. Siinä ne kypsyntelee vielä. Katsotaan, jos me saatais tosta toi homma kulkemaan. Siellä se Pasiradion sivuilla löytyy kyllä tämmönen, mutta sit se pitää ottaa Pasiradion ohjelmistoon myöskin se vinkki, että ensin Pasiradio ja sitten tupeen, niin sitten menee niinku tieteen ja taiteen sääntöjen mukaan tää homma. Mut voisin mä tehdä. Mä just Kurkurille ehdotin, että jos... Hei, kohta lähtee pihvit. Tules nyt tänne. Tää on niin kova poika menemään, tää kerkiää, että tällä on oikeesti menohaluja. Tällainenköhän mä oon ollut oikeesti tossa vuonna 60, mitähän mä sanoisin, 67, jos et osaa laskea, että niinku 6+1. 6, 6, 6, 7, 6, 7 ja puoli. Missä kohtaa se menee? Niin 6-7, niin siis maalis, huhti, toiko, kesä, heinä, elo, syyskuussa. 67 vuonna syyskuussa, kun mä oon ollut tällainen. Täytyy sanoa, että on ollut kyllä vanhemmin hommaa. Silleen kun ajattelee, että mennään liikaa. Otat sä tämän puhelin? En. Mutta nyt mun pitää lopettaa tää taas. Tehdään tästä kohta uusi videostriimi ja tällaista täällä nyt sitten valmistu. Tossa on jollaset ja sitten tosta tollaset. Siinä on makkaraa. Täällä on sitten tällaista Karjalan piirakkaa, hiilosrillimakkaraa, grillisalaattia, hörppymehu. Tällaista mehua mä tarkoitin, että jos niinku euron kuppi saatas. Ja sitten on tällaista täällä ja nyt aletaan me nautiskelemaan. Nyt aletaan nautiskelemaan makkaraa. Ei muuta kuin hei hei. Mistä tää menee kiinni tää laite? Tosta. Siinä mitä täällä nyt on? Meidän grillattavat yksi per lera. Kovin on mennyt laihdutusruuan puolelle nää hommat. Eikö sä oo huolissas, kun mä vaan laihdun ja laihdun? Kuihdun pian pois markkinoilta. Niin. Siinä ne tirisöö. Mitä siihen nyt vielä tulee? Tässä on possu. Porsosta? Alas Vilja, mene sinne. Arvaa menetkö sinne. No totta kai se menee, jos se sanoo täällä meidän. Sinnehän se menee ensimmäisenä. No, oikeastaan lähtee tulla takaspäin. Tällaista herkkua täällä. Sitten anna mä numalen sen. Kolmas on vielä. Hyvän marinaadin. Nam. Tossa sitä herkkua tulee. Mä samalla vähän kuvailen tässä ja sitten tosta. Ja ai, semmoista namia siellä. Nyt täällä on jo pikkuhiljaa valmista. Siinä on sellaista herkkua tarjolla tossa. Siitä on jo otettu kaikki kuoret ja kaikki pois, että siitä voidaan pikkukätösin syödä. Tässä on sitten vähän tällainen isompien annos ja tässä on nyt sitten tällainen toinen annos. Ja tuolla on vielä, kuulkaas, vaikka kuinka paljon lisää. Olen havainnut, että perjantaisin monelle henkilölle olisi erittäin hyvä tällainen
Näin säilyy aidat ja juomat ehkin. Voi voi, nyt on rilli tyhjä ja viimeinen pala broileria ja lihalaatikkokin on tyhjä ja siinä on sellaisia. Otetaan vähän vielä.